Joo, nyt alkoi. Eli huomenta kaikille ja tervetuloa psykofyysisen psykoterapiayhdistyksen puolesta. Ja mun nimi on Tiia Eckert ja toimin hostina tässä webinaarissa. Ja meillä onkin tänään hieno tilaisuus. Meillä on kouluttajana kokenut psykoterapeutti, työnohjaaja ja tietokirjailija Laura Mannila, joka tänään luennoi meille tämän hänen kirjansa pohjalta Keho, mieli, lauma ja luonto. Ole hyvä, Laura. Kiitos Tiia. Nyt alkoi jännittää, kun sä esittelit mut. Joo. Hyvää huomenta, hyvää sunnuntai-aamua. Ja onpa hauskaa, että teitä sunnuntai-aamunakin on täällä näinkin paljon linjoilla. Ää, Mitäs mä nyt itsestäni sanoisin ennen kuin mä diat pistän näkyviin? Tiia nyt nämä tittelit esittelikin ja tosiaan niin kuin tämän tuoreen tänä syksynä ilmestyneen kirjani pohjalta aika paljon puhun. Ja mun lähtökohdat lähtee ehkä niinku semmoisesta taustasta, että mä oon parikymmentä vuotta tehnyt kehopsykoterapiaa ja 15 vuotta psykofyysistä työnohjausta. Ja se, että tämä kehomieliyhteys ja psykofyysinen lähestymistapa on se, mihin mä oon ehkä kaikkein eniten perehtynyt. Ja sit tässä ehkä viimeisten 5-10 vuoden aikana sit kiinnostunut enemmän ja enemmän myös luonto- ja eläinavusteisista menetelmistä. Niitä myöskin sovellan työssäni. Ja sen myötä sitten tullut ylipäätään tämmöinen niin kuin luontoon liittyvä suurempi kiinnostus ja myöskin ympäristövastuullisuusajattelu. Ja, ja niitä sitten tässä kirjassani lähdin oikeastaan yhdistämään niin kuin näitä, niin kuin nimikin sanoo, keho, mieli, lauma ja luonto. Eli tätä näkökulmaa mä lähden tässä nyt vähän puhumaan sekä vähän niin kuin yksilön kannalta että sit laajemmalta tai yhteiskunnallisemmalta kannalta, mutta ehkä me mennään suoraan asiaan, niin eiköhän se siitä lähde aukeamaan. Eli mä koitan nyt jakaa täältä nuo diat. Huikkaaveltiin ja näkyykö hyvin? Näkyy oikein hyvin ja sen vielä voisin sanoa, että voitte chattiin laittaa kommentteja, kysymyksiä, niin poimin ne sieltä sitten luennon jälkeen keskusteluun. Joo, yes. Joo, eli mun kirjan nimi tämä Keho, mieli, lauma ja luonto katkenneiden yhteyksien jäljillä. Se lähti ehkä semmoisesta ajatuksesta myöskin, että mä aloin tulla tietoisemmaksi ja tietoisemmaksi siitä, että me eletään jotenkin semmoista aikaa ja maailman aikaa, jossa niin kuin monella tasolla yhteydet on katki. Meillä on sekä niin kuin sosiaaliset yhteydet aika lailla katkeilevia, ihmisiä on enemmän ja enemmän yksin, ja yhteisöllisyys jotenkin hajoaa. Sitten mä ajattelen, että meidän järjestelmät on myös niin kuin tämän keho-mieli-hahmotuksen kannalta aika pilkkovia, ja sitten myös tämä luontoyhteys tai yhteys ekosysteemiin, niin on meidän hahmotustavoissa aika pilkkoutunut. Ja mua lähti kiinnostaa tämmöinen isompi kokonaisuus, että miten nämä kaikki asiat liittyy yhteen. Mutta lähdetään ihan ekana kokemuksellisuudesta liikkeelle, eli pieni pysähdys sillä lailla, että jos haet semmoisen asennon, missä on nyt riittävän mukava olla, missä ehkä tukevasti tunnet itsesi alustaa vasten, on se sitten tuolilla tai sohvalla tai sängyssä tai lattialla tai missä nyt oletkin, voit halutessa sulkea silmät tai sitten pitää katseen tässä pilvikuvassa niin, että se ei erityisesti kohdista mihinkään, vaan on joko silmät kiinni tai katse pehmeä ja laaja. Ja lähde hiukan havainnoimaan sitä, että minkälainen sun kehollinen olotila on just nyt. Ja se voisi lähteä semmoisista ihan tosi yksinkertaisista havainnoista, että tosiaan ensinnäkin tunne se, että miten sä oot sitä alustaa vasten. Miten sun paino laskeutuu siihen alustalle, missä sä olet. Ja minkälaisessa asennossa se sun keho on siinä. Ja nyt ei ole mitään oikeaa tai väärää tai mitään, mitä pitäisi tavoitella, vaan ainoastaan vaan huomaa se. Ja sitten jos sä huomaat vähän myöskin tuntemuksia, mitä siellä kehossa liikkuu, minkälaisia, siellä voi olla erilaisia paineen tai kiristyksen tai rentouden tai
kivun tai lämpötilan tai monenlaisia tuntemuksia, vaan huomaa jotakin sieltä, minkälaisia tuntemuksia siellä just nyt on. Sitten huomaa myös, miten sun hengitys tällä hetkellä virtaa, missä se tapahtuu ja minkälaisella rytmillä se tapahtuu. Ja tässäkään taas ei ole mitään oikeaa tai väärää hengittämisen tapaa tai mitään, mitä etsittäisiin, vaan ainoastaan vaan huomaa, miten se sun hengitys just nyt kulkee. Huomaa myös, mitä sun kasvoissa tapahtuu. Onko siellä kiristyksiä tai rentoutta tai joku mahdollinen ilme tai mitä siellä tapahtuu. Ja ehkä myös, mitä tämä kaikki kertoo sulle sun tämän hetken kokonaisvaltaisesta olotilasta, ehkä vireystilasta, tunnetilasta. Minkälaisessa olotilassa sä oot just nyt? Ja myöskin huomaa ehkä, että tämä pieni pysähtyminen havainnoimaan kehoon, niin muuttaako se sun olotilaa? Ja sitten vielä ennen kuin mennään eteenpäin, niin sit voit vähän availla silmiä ja vielä ennen kuin käännät katseen tähän ruudulle, niin orientoidu hiukan siihen tilaan, missä sä oot. Että sä tulet vähän tietoiseksi siitä ympäristöstä, missä sä oot, missä ikinä oletkin. Voit vähän katsella ympärillesi ja ehkä käännellä päätä hiukan. Myös vähän kuunnella ääniä, mitä siinä ympäristössä kuuluu, missä sä oot. Saattaa olla, että sä tavoitat jonkun haju- tai makuaistimuksen ja ehkä jotain tuntoaistimuksia. Vähintään ehkä keho sitä alustaa vasten tai ilmavirta iholla tai ja sitten mä kannustan ja kehotan siihen, että pitkin tätä luentoa, niin jos muistat, niin palaile aina välillä, niin että vähän havaitset, mitä susta tapahtuu. Myöskin kun mä puhun näistä asioista, niin miten ne herättää ja huomaisit vähän, miten ne herättää kehossa. Ja sitten lähden eteenpäin. Eli oikeastaan tämä, mihin me ihan ekana pysähdyttiinkin, niin me pysähdyttiin niin kuin siihen, mikä on meidän elimistön tai aivojen kaikkein tärkein tehtävä. Eli jos ajatellaan meidän aivojen tehtäviä, niin usein ajatellaan, että aivot, varsinkin ihmisaivot, on erikoistunut niin kuin kaikenlaiseen monimutkaiseen tietojen käsittelyyn ja kognitioon ja päätöksentekoon ja muuhun. Ja toki sekin pitää paikkansa, mutta oikeastaan niin kuin aivojen kaikkein tärkein tehtävä on se, että ne säätelee meidän elimistön toimintoja kaiken aikaa. Eli meidän aivot tunnustelee koko ajan sitä, minkälaisessa tilassa me ollaan, ja sitten ne tekee koko ajan havaintoja ympäristöstä. Eli se huomio on niin kuin kahteen suuntaan, sisäänpäin ja ulospäin. Ja sitten ne aivot rakentaa kokonaiskuvaa ja suhteuttaa meidän elintoimintoja siihen, mikä meidän oma tila on ja mitä ympäristössä tapahtuu. Eli ne on ikään kuin tämmöinen vähän niin kuin termostaatti tai tämmöinen moniulotteinen säätelyelin, jotka kaiken aikaa tekee pieniä muutoksia sen mukaan, mitä tarvii suhteessa siihen, mitä just nyt tapahtuu. Ja silloin, kun aivot onnistuu tässä tehtävässään, niin silloin meillä säilyy ikään kuin, tai palautuu aina niin kuin jonkinlainen hyvä tasapainotila, tarkoituksenmukainen tila, joka ei toki ole pysyvä. Tasapaino ei koskaan pysyvä, vaan se on koko ajan liikkuva ja muuttuva, koska myös ympäristö muuttuu kaiken aikaa ja se, mihin me ollaan suuntautumassa tai sopeutumassa, niin se muuttuu kaiken aikaa. Ja sitä tasapainoa meidän aivot ikään kuin kaiken aikaa säätää. Ja ne tekee sitä sillä lailla ennakoiden, ne ikään kuin valmistautuu koko ajan pikkasen siihen, mitä seuraavaksi on tapahtumassa. Ja säätelee meidän elimistön toimintaa sen mukaisesti.
Ja tämä liittyy mitä suurimmassa määrin tähän kehomielikysymykseen. Eli tätä keho- ja mielidilemmaahan on mietitty kauan. Ja nyt on ehkä niin kuin ihan viimeisten vuosien aikana on vakiintunut myöskin tämmöinen termi, tai en tiedä onko se vakiintunut, mutta ainakin useimmissa kirjoissa tulee jo esille tämä kehomielitermi, että se voisikin kirjoittaa yhdyssanaksi, joka on musta askel sitä kohti, että aletaan hahmottaa sitä, että ne ei ole kaksi erillistä asiaa, vaan ne on oikeastaan yksi kokonaisuus. Mutta meidän historiassa ja kulttuurissahan vaikuttaa edelleen hyvin voimakkaasti tämmöinen, joka juontaa ihan tuonne Descartes'in aikoihin, kartesiolaisen dualismiin, jossa lähdettiin hahmottaa sitä niin, että ikään kuin olisi erikseen tämmöinen kaksijakoinen mieli, keho, ihminen, luonto, järkitunne, psykiatria, somatiikka. Eli ihmiset on lähdetty hahmottamaan aika pilkotulla tavalla. Mutta lopulta mä ajattelen, että ihmistä ei voi pilkkoa. Silloin kun mä tätä kirjaa aloin kirjoittaa, niin mun kirjan työnimi oli alun perin ensin Ihmistä ei voi pilkkoa, koska se oli se ensimmäinen ajatus. Mä lähdin, että musta se oli jotenkin niin kuin mielipuolista, miten tämä meidän systeemi, kulttuurinen systeemi ja myös terveydenhuollon systeemi toimii, että ikään kuin meidän elimet vois pilkkoa elinjärjestelmiä ja hoitaa aina vain yhtä elintä kerrallaan. Ikään kuin ne ei olisi yhteydessä toisiinsa, vaikka nehän on kaikki yhteydessä. On mielettömän hieno kokonaisuus, jota ne aivot säätelee vähän niin kuin semmoisena keskusyksikkönä, mutta se ei toimi yksin, vaan se on koko ajan yhteydessä kaikkien muiden elinten tilaan. Ja myös on tehty tutkimusta siitä, että nämä tämmöiset myös niin kuin monimutkaisetkin kognitiiviset toiminnot, kuten vaikka päätöksenteko, niin se on tosi elimellisesti kytkeytyneenä kehon tilaan ja tunteisiin. Et esimerkiksi tämmöinen neurologi Antonio Damasio on tutkinut paljon sellaisia ihmisiä, joilla on tullut aivovaurio, esimerkiksi jonkun onnettomuuden seurauksena. Ja sellaiset ihmiset, joilla on aivovaurio sellaisilla aivojen alueilla, jotka liittyy just tunnealueisiin, tunteiden tuntemiseen, tunteiden tunnistamiseen, niin heiltä katoaa sen tunteiden tunnistamiskyvyn myötä myöskin päätöksentekokyky, että ihan yksinkertaisemmatkin päätökset tulee mahdottomaksi, kun yhteys tunteisiin on kokonaan katki. Ja se on minusta aika merkittävä löytö, että vaikka ei olisi ihan suorastaan aivovauriota, niin myöskin jos me vieraannutaan kovin voimakkaasti tunteistamme tai kehon tuntemuksista, niin samalla me menetetään ihan niin kuin olennainen kompassi päätöksentekoon. Ja myös sit tuoreet tämmöiset kognitiiviset teoriat niin on alkanut ottaa huomioon tämän kehollisen ulottuvuuden, eli on tämmöinen tutkimussuunta kuin embodied cognition tai kehollisen kognition teoria, jossa tunnistetaan ja tunnustetaan se, että ne kaikki mielenprosessit on hyvin kiinteästi yhteydessä kehon prosesseihin ja myöskin siihen ympäristöstä tehtyihin havaintoihin. Mä ajattelen, että tämä on hienoa, että myöskin tieteessä aletaan tunnistaa tämä, että se keho-mieli on kokonaisuus ja myöskään me ei olla irti ympäristöstämme, vaan me ollaan aivan yhtenäinen ja täysin sidoksissa oleva kokonaisuus meidän ympäristön kanssa, eli yksi osa ekosysteemiä. No sitten mitä tämä tarkoittaa ihan niin kuin arjen tasolla, niin mä ajattelen näin, että jos mä ajattelen psykoterapeutin ja työnohjaajan työtä, niin mähän teen aika paljon työtä sen kanssa, että mun vastaanotolleni tulee ihmisiä, joilla on jollakin tavalla yhteys poikki omaan kehoon ja ehkä omiin tunteisiin. Ja se voi ilmetä tosi monenlaisilla tavoilla, että se voi ilmetä niin kuin merkityksettömyytenä tai tyhjyyden kokemuksena tai yksinäisyytenä, irrallisuutena, ei oikein yhteyttä tai syvää yhteyttä muihin ihmisiin, tai se jää jotenkin pinnalliseksi tai keinotekoiseksi, tai ei ole yhteyttä siihen työhön, mitä tekee, se tuntuu ulkokohtaiselta, vieraantuneelta. Tai sitten aika tyypillisesti ihmiset hakeutuu terapiaan myöskin sen takia, että on tämmöisiä vähän niin kuin selittämättömiä oireita. Saattaa olla sydänoireita ja vatsaongelmia ja selkäkipeä ja ahistaa ja masentaa ja voi olla outojakin tärinöitä ja paniikkituntemuksia ja erilaisia keholliselta tuntuvia oireita, jotka ei oikein yhdisty mihinkään, vaan tuntuu irrallisilta ja häiritsee elämää ja saattaa tuntua myös tosi pelottavilta. Ja näitä saatetaan tutkia somatiikan puolella, on käyty neurologisissa tutkimuksissa ja on tutkittu suolistoa ja tähystetty ja hoidettu selkää ja lääkitty sitä ja tätä ja tota, mutta mitään niin semmoista oikein selittävää syytä ei löydy, vaan nämä on enemmän tämmöisiä toiminnallisia tai selittämättömiä epäelimellisiä oireita. Ja silloin siellä useimmiten taustalla löytyy, että jotenkin yhteys siihen kehoon on poikki. Että ehkä niin kuin yhteys tunteisiin ja niiden tunteiden tehtävään, eli tunteiden tehtävähän on tuoda meidän informaatiota meistä itsestämme ja ympäristöstä, niin se yhteys on poikki.
tai ylipäätään yhteys sinne niin kuin kehon viesteihin on poikki. Ja silloin helposti myöskin se autonominen hermosto, joka säätelee meidän koko elimistön tasapainoa, niin se ei ole ihan tasapainossa, vaan siellä on jonkinlainen epätasapaino tai häiriötila, joka kaikki nämä oireet aiheuttaa. Ja useinhan siellä on myös paljon stressiä taustalla. Ja se, että jos me aletaan löytää paremmin yhteyttä siihen kehoon, kehon tuntemuksiin, tunteisiin, siihen, mitä meissä itsessämme tapahtuu suhteessa ympäristöön, niin silloin nämä alkaa tulla ymmärrettäviksi. Ne ei olekaan enää irrallisia oireita, vaan ne alkaakin olla niin kuin tosi tärkeää informaatiota, jota voi käyttää suunnannäyttäjänä ja mitä voi alkaa oppia myös säätelemään. No sitten jos ajatellaan sosiaalisesti, niin semmoinen tärkeä ulottuvuus on se, että ihminen on laumaeläin. Tämä on niin kuin mun semmoinen ajattelun kulmakivi ja ensinnäkin se, että me ollaan yksi eläinlaji muiden eläinlajien joukossa. Ihminen ei ole mitenkään irrallinen tai sillä lailla erityinen, vaan me ollaan laumaeläimiä. Eläinlaji, nisäkäslaji, selkärankaislaji. Ja me ollaan nimenomaan tämmöinen hyvin voimakkaasti laumaeläinlaji, lajina äärimmäisen sosiaalinen. Ja se, että me ollaan tämmöinen äärimmäisen sosiaalinen laji, niin se sitten taas juontaa ihan meidän evoluutiohistoriasta, että meidän juuret on kuitenkin siellä niin kuin metsästäjä-keräilijä elämässä. Ja silloin meidän selviytymisen edellytys on oikeastaan ollut tämä sosiaalisuus, että ihminen lajina, meillä on monta haavoittuvaisuutta, että me ollaan itse asiassa, niin kuin, meillä ei ole kovin teräviä hampaita, me ei olla kovin vahvoja, me ei olla hirveän nopeitakaan. Me ei olla siis lajina kauhean taitavia pakenemaan tai taitavia metsästämään, tai me ollaan siis aika avuttomia monella tapaa. Mutta se, mikä meidän supervoima evoluutiossa on ollut, on se, että me ollaan todella taitavia tekemään yhteistyötä. Et silloin kun me ollaan eletty siellä metsästäjäkeräilijä-aikana, niin me ollaan tehty niin taitavasti yhteistyötä, että me ollaan saatu yhdessä hankittua ravintoa ja metsästettyä ja jaettua sitä ravintoa ja suojauduttu uhilta ja rakennettu itsellemme suojia ja valvottu ja vartioitu niitä yhdessä. Eli kaikki hengissä selviytyminen on perustunut siihen, että me ollaan eletty laumoissa ja pidetty huolta toinen toisistamme. Ja tämmöinen tarve meissä on edelleen, koska tämä meidän metsästäjäkeräilijäperimä, se on edelleen se meidän niin kuin hermostollinen perusta. Ja meillä on silloin myöskin hyvin tämmöinen sisäsyntyinen pyrkimys ja halu auttaa toisiamme ja tehdä yhteistyötä. Se on myöskin semmoinen, että kun on tutkittu, niin se on yksi suurimpia mielihyvän lähteitä, se, että me päästään auttamaan toinen toisiamme. Ja myös meidän tämmöinen niin kuin turvallisuuden tunne on täysin kytkeytynyt siihen laumaan. Me ollaan hyvin, hyvin turvattomia ja suojattomia, kun me jäädään yksin. Ja sen takia niin kuin sitä onkin paljon jo tutkittu, että yksin jääminen aiheuttaa sellaista stressiä, joka on ihan niin kuin verrattavissa tämmöisiin henkeä uhkaaviin stressitekijöihin. Koska siellä evoluutiossa tosiaan yksin jääminen on voinut tarkoittaa sitä, että leijona syö meidät tai ruoansaanti loppuu, jos me jäädään yksin. Eli se on niin kuin valtavan uhkaava tila. Ja sitä me kaikin tavoin vältetään, että meissä on niin kuin tämmöinen hyvin sisäänrakennettu tarve hakeutua takaisin lauman luokse. Ja se yksinäisyys herättää ahdistusta. Ja se voi olla sekä niin kuin fyysinen yksinäisyys, mutta myöskin tunne siitä, että mä en kuulu tähän laumaan, tai tämä lauma hylkii mua, tai mulla ei ole varmuutta siitä, että kelpaanko mä tähän laumaan, niin ne on äärimmäisen ahdistavia kokemuksia. Ja sitten ne on tässä meidän nykymaailmassa, niin ne on myös aika tavallisia kokemuksia, että yhä useampi meistä on yksin, ja yhä useampi meistä kokee yksinäisyyttä myös laumoissa. Ja myöskin tämä meidän niin kuin, tämmöinen yhteiskunnallinen järjestys ja talousjärjestelmä sillain niin kuin ajaa yksinäisyyteen, että se ajaa oman edun tavoitteluun ja voiton tavoitteluun ja kilpailuun. Ja siihen, että me enemmän ja enemmän vaan ostettaisiin palveluita sen sijaan, että me tehtäisiin tämmöistä niin kuin vastavuoroista yhteistyötä, joka ei ole niinkään sidottuna mihinkään rahaan tai arvoon hyvinkin, mutta ei rahalliseen arvoon. No sitten on tärkeää muistaa kuitenkin laumaeläimillä se, että se ei ole pelkästään sitä, että me oltaisiin koko ajan niin kuin liimautuneessa symbioosissa, vaan laumaeläimelle on tärkeää, että siinä on semmoinen säätelyvara, että me voidaan lähestyä lajitovereita, mutta me voidaan myös vetäytyä. Että jos pistetään 100 ihmistä kerrostaloyksiön viikoksi, niin konfliktihan siitä tulee. Eli meillä täytyy olla myös sitä tilan mahdollisuutta. Mutta me tarvitaan kumpaakin, sekä sitä lähestymistä että omaa tilaa. Ja jos ajatellaan ihan meidän kehityspsykologiaa, niin meidän aivot ja hermosto kehittyy siinä vuorovaikutuksessa.
vuorovaikutussuhteissa, että pienen vauvan hermosto, se ei ole valmis, kun synnytään, vaan siellä on vaan niin kuin valmiuksia, jotka lähtee kehittymään niissä vuorovaikutussuhteissa. Ja vauva tarvitsee ikään kuin, kehittyneempiä hermostoja, jotta sen vauvan hermosto lähtee kehittymään. Että voidaan puhua yhteissäätelystä tai säätelevästä toisesta, että vauvan kohdalla se vanhempi tai vanhemmat tai hoivaajat on niitä kanssasäätelijöitä tai sääteleviä toisia, jotka auttaa vauvaa palauttamaan sen tasapainonsa. Ja näiden kokemusten myötä sitten hiljalleen ne aivo- ja hermostoyhteydet alkaa kehittyä ja kehittyy myös tämmöinen niin kuin itsesäätelykyky, joka meillä aikuisilla sitten alkaa olla myöskin mahdollisuus säädellä itse omia tarpeitamme ja tilaamme. Mutta me ei olla lopultakaan omavaraisia, vaan meissä on niin kuin ihan kehdosta hautaan, niin meissä on se laumaan kuulumisen tarve. No sitten tässä kohtaa usein sit luennoilla ihmiset kysyy, että no entäs sitten semmoiset erakot, jotka vetäytyy jonnekin yksin metsään asumaan, että miten se tähän istuu. Ja mä ajattelen, että silloin on ehkä tärkeää lisätä myöskin tämmöinen niin kutsuttu biofilia-hypoteesi, eli että meillä on myöskin pyrkimys ja tarve luoda suhteita muunlajisiin eläviin olentoihin kuin ihmisiin. Meillä on niin kuin tämmöinen sisäsyntyinen rakkaus ja tarve myös monilajisiin suhteisiin, ja että pelkästään muut ihmiset ei vastaa meidän lauman tarpeeseen, vaan me voidaan luoda laumoja myös muunlajisten kanssa. Me voidaan luoda tiiviitä suhteita koirien kanssa tai hevosten kanssa tai metsään tai ylipäätään muuhun eliöstöön. Ja nämä ihmiset, jotka muuttaa metsään asumaan erakoiksi, niin niillä on yleensä hyvin voimakas luontoyhteys. He elää hyvin voimakkaassa suhteessa luonnonkiertoon ja metsään ja lintuihin ja kaikkeen siihen elämään, mikä siellä on. Et mä ajattelen, että se ei ole erakkoutta, se on vaan niin kuin monilajista yhteyttä. Ja usein ehkä näillä ihmisillä on myöskin huonoja kokemuksia ihmislajista, jolloin se saattaa olla niin kuin lohdullisempaa ja paremmalta tuntuvaa olla toislajisten elävien kanssa. Ja me ollaan osa luontoa. Sekin on meidän kulttuurissa aika lailla sillä unohdettu tai välillä niin kuin tämä yhteys tuntuu katkenneen. Mutta se ei ole vaan niin, että me oltaisiin yhteydessä luontoon, vaan me ollaan osa luontoa. Ja nyt ehkä niin kuin 10 vuoden sisällä on noussut tämmöinen planetaarisen terveyden ajatus, jossa tosiaan ihmisen terveys hahmotetaan täysin kytköksissä luonnon järjestelmien tilaan. Että nämä on prosesseja, jotka on toisiinsa kietoutuneita, koska ihminen ei ole irti luonnosta. Ja se on tosi monella tasolla, että ensinnäkin meillä on niin kuin tämmöisiä massiivisia, isoja, hienoja luonnonjärjestelmiä, jotka ylläpitää koko elämää ja suojaa myös meitä ääriilmiöiltä, niin kuin sään ääriilmiöiltä, rankkasateet, tulvat, hirmumyrskyt, kuumuus, kylmyys. Ja silloin kun meillä on toimiva ekosysteemi ja hyvinvoiva luonto, niin se suojaa meitä kaikilta näiltä ääriilmiöiltä, koska se luonto itsessään on rakentunut niin, että se ekosysteemi pitää itseään pystyssä. Ja me ihmisinä ollaan myös kietouduttu tähän luonnon ekosysteemiin. Ja sitten taas silloin, kun alkaa tapahtua tämmöisiä prosesseja, mitä me eletään tässä ekokriisin ajassa, että meillä tulee ilmastonmuutoksen seuraamuksia ja meillä on lajikato, joka on jo edennyt aika pitkälle, niin se horjuttaa tätä koko luonnon tasapainoa. Ja silloin se väistämättä horjuttaa myöskin meidän ihmisten tasapainoa ja meidän terveyttä, koska meidän terveys on täysin riippuvainen tästä luonnon järjestelmien terveydestä. Myös ihan sillä tasolla, jos ajatellaan ihmiskehon mikrobistoa, eli meidän suoliston ja limakalvojen ja ihon mikrobisysteemiä, jossa on paljon pieneliöitä, jotka on meidän terveydelle välttämättömiä. Ne on välttämättömiä meidän immuunijärjestelmälle. Ne on niin kuin keskeisiä siinä, että me ei sairastuta vakaviin tauteihin. Ja sitten ne on myös toisaalta keskeisiä siinä, että meidän elimistö ei lähde hyökkäämään itseään vastaan, joka sitten taas johtaa autoimmuunisairauksiin. Ja nyt me eletään aikaa, jossa autoimmuunisairaudet lisääntyy räjähdysmäisesti ja myöskin uudet tartuntataudit uhkaa meitä. Ja tämä kaikki liittyy siihen, että tämä meidän luonnon monimuotoisuus on uhattuna, jolloin myöskin meidän mikrobiston monimuotoisuus on uhattuna. Ja silloin me ollaan tosi alttiita monenlaisille vaaroille. Jolloin tosiaankaan nämä luontokato ja ilmastonmuutos ei ole mitenkään erillisiä meidän ihmisten terveydestä, vaan ne on täysin kytköksissä ja me ollaan täysin niiden armoilla. Ja sitten taas toisaalta me ihmiset vaikutetaan siihen, mitä nyt ilmastolle ja luonnolle tapahtuu. Et me ollaan mitä suurimmassa määrin vastuussa ja myös pystytään vaikuttamaan siihen.
mitä koko ekosysteemille ja sen myötä myös ihmislajille tällä hetkellä tapahtuu. Mutta ongelma on se, mistä mä nyt tässä kirjassani aika paljon lähdin, että me eletään aikaa, joka vähän niin kuin on ymmärtänyt asioita tosi erikoisella tavalla. Et me eletään tämmöistä aikaa, joka on äärimmäisen pääkeskeinen. Pääkeskeisyydellä siis tarkoitan tätä, että me ollaan jotenkin niin kuin fiksoituneita ajatteluun ja tämmöiseen vielä niin kuin hyvin tämmöiseen aika mekaaniseen ajatteluun sen sijaan, että me oltaisiin yhteydessä siihen koko kehon systeemiin. Ja jotenkin niin kuin kehoa ja tunteita pidetään meidän järjestelmässä niin kuin toissijaisina ja semmoista niin kuin kovaa ajattelua, niin kuin luvut ja tilastot ja talous, niin sitä pidetään arvostettavampana, vaikka taas niitäkään ei voi erottaa. Se kaikki on täysin kytköksissä meidän kehon tilaan. Sitten me eletään tosi yksilökeskeistä aikaa, johon liittyy tämä yksinäisyyden lisääntyminen ja myöskin tämmöinen niin kuin aika yksilökeskeinen ajattelu, että me ei oikein hahmoteta asioita niin kuin lauman kannalta, vaan meidän kulttuuri ajaa meitä hyvin tämmöiseen niin kuin itsekeskeiseen ja oman edun tavoitteluun ja myös niin kuin keskinäiseen kilpailuun, joka ei ole ollenkaan tarkoituksenmukaista. Ja sitten me eletään vielä tosi ihmiskeskeisessä kulttuurissa, jossa on syntynyt tämmöinen ajatus, että ikään kuin me oltaisiin ihmisinä kaikkien muiden lajien yläpuolella. Ikään kuin me oltaisiin jotenkin parempia tai ylempiä kuin muut lajit ja ikään kuin me voitaisiin hyväksikäyttää muita lajeja ja luontoa ja luonnonvaroja ihan vaan omiin tarkoituksiimme, joka on ensinnäkin, niin kuin, mä ajattelisin, että aika epämyötätuntoinen ajatus, että siinä unohdetaan kokonaan niin kuin muiden lajien itseisarvo ja myöskin myös muiden eläinten tämmöinen kyky tuntea ja kärsiä. Ja että voidaan oikeuttaa kaikenlaisia yhteiskunnallisia käytäntöjä, jotka aiheuttaa suurta kärsimystä muille lajeille. Mutta myöskin siinä vaarannetaan koko tämän ekosysteemin elämisen edellytykset ja samalla myös ihmislajin elämisen edellytykset. Ja siinä pisteessähän me nyt tässä ekokriisin ajassa ollaan, että tähän on pakko havahtua. No sitten tämä kytkeytyy myöskin tämmöiseen niin kuin välineelliseen suhtautumistapaan, joka tarkoittaa sitä, että tässä tämmöisessä, mä ajattelen, että tämä liittyy meidän talousjärjestelmään, että silloin kun meillä on tämmöinen voittoa tavoitteleva talousjärjestelmä, jota pidetään kaiken yläpuolella olevana ja kaiken mittana, niin silloin se johtaa tämmöiseen välineelliseen ajatteluun, jossa siis ensinnäkin me suhtaudutaan omiin kehoihimme tämmöisenä hyödynlähteenä tai tuotantovälineenä, että se ei olekaan se kehoyhteys semmoinen ikään kuin, että me kuultaisiin sitä kehoa ja tunteita tiedonlähteenä tai pidettäisiin huolta omasta kehostamme tai jotenkin kunnioitettaisiin sitä elämää ja lähiluontoa itsessämme, vaan sitten kehostakin tulee vähän niin kuin semmoinen, jota voidaan niin kuin ruoskia erilaisiin suorituksiin ja rakentaa ja bodata ja kehittää ja yrittää tehdä yhä paremmaksi ja sitten toisaalta niin kuin jotenkin ehkä myös niin kuin rankaista tai vihata tai halveksia, vaikka se on aika kummallista, koska sehän on se elämä meissä itsessämme, että se on aika niin kuin elämänkielteistä, jos me suhtaudutaan kehoomme jotenkin välinpitämättömästi tai vihamielisesti. Ja sitten se voi johtaa tietysti myös siihen, että me suhtaudutaan toisten kehoihin tällainen välineellisesti, joka mahdollistaa väkivallan, hyväksikäytön ja myöskin tämmöisen niin kuin taloudellisen hyväksikäytön, jolloin voidaan käyttää ihmistyövoimaa tavalla, joka ylittää inhimillisen kestokyvyn ja kaiken muunkin inhimillisyyden ja vaan niin kuin ihmistä käytetään ikään kuin resurssina. Näinhän puhutaan ihan terveydenhuollossakin nykyään puhutaan työntekijöistä resursseina. Mä ajattelen, että se on äärimmäisen välineellistä puhetta. Ja sitten tämmöinen niin kuin myös välineellinen, eli tämmöinen omistava tai riistoon perustuva suhtautuminen, niin se mahdollistaa sen, että me voidaan suhtautua tällainen hyvin ihmiskeskeisesti ja toislajisiin eläimiin, niin kuin toislajisten eläinten kehot olisi jotakin tuotantovälineitä tai resursseja, mitä me voidaan vaan käyttää. Ja sehän mahdollistaa tämmöiset, mitkä meille on ihan tavallisia, niin kuin vaikka lihantehotuotanto tai turkistarhaus, jossa sitä ei, niin kuin toisen eläimen itseisarvoa ja kärsimystä ei niin kuin oikeastaan enää tunnisteta, vaan se on meille vaan tuoton tai hyödyn materiaalia. Ja nyt me ollaan siinä pisteessä, että me ollaan asetuttu ikään kuin semmoiseen positioon, että me ollaan ylikulutettu meidän koko planeetan luonnonvarat.
Ja nyt ollaan siinä kohdassa, missä tämmöisistä planetaarisista rajoista, jotka on semmoisia rajoja, jotka on välttämättömiä elämän jatkumiselle, niistä seitsemän yhdeksästä rajasta on jo ylitetty, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan hyvin lähellä sitä kohtaa, jossa tällä planeetalla ei ole enää myöskään ihmislajin elämisen edellytyksiä, eikä monen muunkaan lajin. Mutta peli ei ole vielä ihan menetetty, vaan tämä on nyt se kohta, missä tähän todella pitäisi havahtua ja muuttaa suhtautumistapaa. Että tämä tämmöinen välineellinen suhtautuminen on kestämätöntä. No sitten mä kiinnostuin aika paljon itse terveydenhuollon ammattilaisena myöskin tästä meidän sote-järjestelmästä. Eli meidän sote-järjestelmä on myös hyvin tämmöinen pilkkova, joka sitten taas liittyy siihen, että se on tämmöinen niin kuin oireperustainen tai oirekeskeinen. Et meidän koko sote-järjestelmä ja diagnoosijärjestelmä on rakennettu niin, että siinä pyritään poistamaan oireita sen sijaan, että selvitettäisiin, mistä ne kertoo. Vaikka ne oireet yleensä kertoo jostakin epätasapainosta siinä kehossa tai ehkä laajemmin koko niin kuin systeemissä, ekosysteemissä, elämäntilanteessa. Ja silloin, kun me vaan pyritään äkkiä poistamaan ne oireet esimerkiksi lääkkeillä, niin silloin usein ohitetaan se, että siellä on joku informaatioarvo, tai se oire voi olla myös eräänlainen selviytymiskeino. Ja silloin, jos se vaan lääkitään tai poistetaan, niin silloin se ongelma yleensä siirtyy jonnekin toisaalle. Ja siellä usein taustalla on tämmöisiä hyvinkin niin kuin järkeenkäyviä tai ymmärrettäviä syitä. Useimpien psykiatristen oireiden, myös monien somaattisten oireiden taustalla on jokin stressaava elämäntilanne tai epätyydyttävä elämäntilanne, epätasapainoinen elämäntilanne, tai sitten siellä on menneisyyden traumakokemuksia, jotka jollakin tapaa vaikuttaa vielä vuosien tai vuosikymmenten takaa sieltä. Sitten siellä voi myös olla, koska oireet usein kertoo myöskin meidän tarpeista ja täyttymättömistä tarpeista, niin mä ajattelisin, että tässä meidän ajassa semmoisia hyvin tavallisia täyttymättömiä tarpeita on niin kuin levo- ja palautumisen tarpeiden täyttymättömyys. Ja sitten myöskin tämä sosiaalisen liittymisen tarpeen täyttymättömyys, eli yksinäisyys. Ja et sen sijaan ehkä, että on niin kiire hoitaa niitä oireita, niin olisi tärkeää kysyä, että voisiko näitä asioita siellä taustalla korjata. Mä en ole siis mitenkään niin kuin länsimaisen lääketieteen vastustaja, ja on toki sairauksia, että silloin kun tulee vaikka niin kuin keuhkokuume, niin on tosi hienoa, että siihen on antibiootit, joilla se voidaan hoitaa, ja missään nimessä en itsekään kieltäydy sellaisista hoidoista. Tai jos sairastun vakavasti, niin on tosi kiva, että mut voidaan leikata tai operoida. Mutta sitten on paljon tiloja, jotka on sellaisia, missä sitä tasapainoa voitaisiin hoitaa niin kuin ikään kuin mahdollistamalla se, että miten se systeemi pääsee itse korjaamaan itseänsä. Mutta ongelma on se, että meidän hoitojärjestelmä on hirveän pilkottu näihin erikoisaloihin, joka on toisaalta tietysti hienoa, että meillä on hirveän erikoistuneita ammattilaisia, että meillä on kirurgeja, jotka osaa leikata, ja meillä on erikoisalojen lääkäreitä, ja meillä on psykoterapeutteja ja fysioterapeutteja ja sosiaalityöntekijöitä, jotka jokainen osaa oman hommansa. Mutta ongelma on se, että jos me ei tehdä yhteistyötä riittävästi tai jos me ei nähdä vähän niin kuin myös oman tonttimme ulkopuolelle, niin silloin kukaan ei näe kokonaisuutta. Yksi hoitaa suolistoa ja yksi hoitaa hermostoa ja yksi hoitaa sosiaalista tilannetta ja yksi hoitaa psyykettä ja kukaan ei näe, että nämä liittyy yhteen. Ja sitten on vielä aika tärkeä on tämä yhteiskunnallinen taso, että ylipäätään, että hoidetaanko yksilön oireita vai puhutaanko oikeastaan yhteiskunnallisista ongelmista, jolloin pitäisi muuttaa niin kuin yhteiskunnallista tilannetta sen sijaan, että vaan yritetään hoitaa yksilöä kerrallaan. No sitten mä ajattelen, että me eletään myös semmoisessa kulttuurissa ja ajassa, jossa meidän elintavat sairastuttaa meitä. Ja tässä on ehkä taustalla vahvasti tämmöinen mekanismi, että ihmiseläin, niin kuin muutkin eläinlajit, niin me pyritään säästämään energiaa, joka on tarkoituksenmukaista, ja varsinkin se on ollut tarkoituksenmukaista siellä metsästäjäkeräilijä-aikana, jolloin meillä on ollut rajallisesti ruokaa tai muita resursseja käytössä ja rajallisesti voimia, ja sitten on kannattanut säästellä niitä voimia silloin kun ei ole mitään hätätilannetta ja kun ravintoa on. Mutta sitten me ollaan lajina, kun me ollaan tällainen niin kuin sekä hypersosiaalinen, mutta myöskin niin kuin tietoa sukupolvelta toiselle siirtävä laji ja symbolisesti kommunikoiva laji, niin mehän ollaan siis
nerokkaita keksimään kaikenlaisia asioita ja myös teknologiaa, joka on tietysti hienoa. Me ollaan kehitetty kaikenlaista hienoa teknologiaa, joka myös säästää meidän energiaa, ja sehän on sinällään niin kuin ollut tosi tarkoituksenmukaista, että me ollaan keksitty tämmöisiä moottoreita ja sähköä ja kaikenlaisia laitteita, mitkä on tehnyt asioista kevyempiä ja mahdollistanut sen, että me voidaan niin kuin suunnata voimavarojamme monipuolisemmin, mutta se johtaa myös siihen, että nämä nämä keksinnöt uhkaa vaarantaa meidän terveyden, koska me ollaan vähän liiankin tehokkaita säästämään energiaa. Eli nyt me aletaan olla siinä tilanteessa, että jos me voidaan maata sängyssämme omassa kodissamme lämmitetyssä asunnossa ja sormella pyyhkiä näyttöä ja tilata ruokaa kotiin kuljetettuna, niin meillä ei ole välttämättä enää mitään syytä lähteä liikkeelle. Ja kuitenkin meidän koko elimistö on rakentunut sen varaan, että me ollaan tämmöinen ihmiseläinlaji, joka on rakentunut liikkumaan ja etsimään ravintoansa ja kuljeskelemaan ja pyrähtelemään ja kiipeilemään puihin hedelmiä poimimaan. Ja meidän ei tarvitse tehdä tätä enää mitään, koska me voidaan pyyhkiä näyttöä ja saada kaikki kotiin, jolloin alkaa tulla niin kuin ihan uudenlaisia terveysriskejä. Esimerkiksi liikkumattomuudesta johtuvia, liian energiatiheästä ravinnosta johtuvia, liian prosessoidusta ravinnosta johtuvia riskejä. Ja myöskään meille ei ole enää luontaista yhteistoiminnan mahdollisuutta tai tarvetta, kun me voidaan kaikki olla yksin siellä kotona ja näpytellä sitä ruutuamme. Mikä liittyy siis tämmöiseen ajatukseen kuin lajityypilliset käyttäytymistarpeet, joka musta on kauhean kiehtova teoria, tai siis tämmöinen, sitä tulee enemmän eläintieteen puolelta, ja eläintieteessä tätä pidetään ihan niin kuin itsestään selvänä asiana, että kaikilla eläinlajeilla on tämmöisiä lajityypillisiä käyttäytymistarpeita, jotka pohjaa sen lajin evoluutioon ja siihen, mikä on ollut välttämätöntä sen lajin hengissä selviytymiselle evoluution varrella. Esimerkiksi hevoselle on välttämätöntä etsiä ruohaa ja laiduntaa, tai kanalle on välttämätöntä nokkia, tai sialle on välttämätöntä tonkia, tai koiralle on välttämätöntä kaivaa tai kaluta tai järsiä. Ja koska ne usein liittyy ravinnon hankintaan ja hengissä selviytymiseen, nämä lajityypilliset käyttäytymistarpeet. Ja vaikka eläin eläisi esimerkiksi ihmisten oloissa ja modernissa yhteiskunnassa meidän ihmisten keskellä, vaikka nyt mulla itselläni on siis hevonen, tämä oikeanpuoleinen on mun hevoseni, ja hän elää ihmisten oloissa ja hänelle kannetaan heinää valmiiksi niputettuna, kannetaan monta kertaa päivässä eteen, eli hänen ei enää tarvitse hengissä selviytyäkseen etsiskellä sitä ravintoa kovinkaan monimutkaisesti, mutta silti hänellä on suuri tarve voida hiukan kuljeskella, napsia korsia, etsiä sitä, koska se on myöskin välttämätöntä sen eläimen hyvinvoinnille ja ihan niin kuin aivokemialle. Koska me ollaan niin kuin rakennuttu niin, että meillä on motivaatio tehdä sitä, mikä pitää meidät hengissä. Ja jotta meillä olisi motivaatio, niin se tuottaa meille mielihyvää. Ja se sitten taas liittyy meidän aivoihin ja välittäjäaineisiin. Joten lajityypillisten käyttäytymistarpeiden toteuttaminen tuottaa meille mielihyvää. Ja ne lisää serotoniinin ja dopaminin tuotantoa meidän aivoissa, jotka on tämmöisiä mielihyvä välittäjäaineita. Ja silloin, kun me ei saada toteuttaa sitä lajityypillistä käyttäytymistä, niin silloin meidän aivokemia menee epätasapainoon ja me aletaan voida huonosti ja masennutaan ja ahdistutaan. Ja tämä on eläintieteessä ihan selkeää, että jopa eläinsuojelulaissa sanotaan, että eläimille täytyy taata tietty määrä tämmöisiä lajityypillisen käyttäytymistarpeiden toteuttamismahdollisuuksia. Esimerkiksi kissa, jollei kissa saa metsästää, niin sen täytyy ainakin saada juosta pallojen perässä, jolloin se saa tehdä sitä, mikä sille on tyypillistä. Mutta ihmispsykiatriassa puhutaan tosi vähän tästä, mikä on musta hämmentävää. Et meillä puhutaan kyllä välittäjäaineista ja tarjotaan mielialalääkkeitä ensimmäisenä ratkaisuna, mutta kukaan ei kysy, että entäs sun lajityypilliset käyttäytymistarpeet? Miten sun aivokemia, onko se tasapainossa sen suhteen? No mitä ne on ne ihmiseläimen lajityypilliset käyttäytymistarpeet? Jos mä lähden nyt, mä palautan tuonne kirjastoon jonkun kirjan. Onko sulta palautetta Täällä on jollain mikki päällä. Ja Ei, tehdä. ei. Nyt viet tuonne alas kuivumaan tuon yhden jutun. Mitä? Viet alas kuivumaan tuon yhden jutun. Voinko mä sitten mä menen kirjastoon? Okay. Olisikohan täältä joltakulta mikin pois päältä? Laitatteko kiitos noin mikit pois päältä? Ettei yksityiselämä kuulu tänne kaikille.
No niin. Eli kaikilla meillä nisäkkäillä meillä on tarve liikkua. Sitten meillä on tarve hankkia ravintoa ja pitää huolta poikasistamme. Ne on semmoisia hengissä selviytymisen perusta. Sitten jos ajatellaan tätä meidän metsästäjä-keräilijäperustaa, niin me ollaan kehitetty siihen, että meille on ollut tyypillistä kuljeskella pitkiä matkoja, useita kilometrejä, 5-10 kilometriä päivässä rauhallisesti kävellen ja samalla ravintoa etsien. Ja sitten meillä on myös tyypillistä ottaa lyhyitä pyrähdyksiä silloin, kun vaara uhkaa tai riistan perässä. Eli me ollaan kehitytty siihen, että me juosta pyrähdellään pikkupätkiä, käveleskellään paljon ja sitten toisaalta lepäillään pitkin päivää aina, kun se on mahdollista. Eli pötkähdellään silloin, kun voidaan ja lepäillään porukoissa. Eli meille ei ole lajityypillistä se, että me istutaan ruutujen äärellä koko päivä tai juostaan ultramaratoni kerrallaan silloin, kun mennään urheilemaan, vaan meille olisi tämmöinen niin kuin liikuskelu ja pötkähtely olisi lajityypillistä käyttäytymistä ja laumassa tapahtuva vielä. Ja sitten myöskin meille on tyypillistä, että meidän ihmiseläimen meidän suolisto ja elimistö kaipaa hyvin monipuolista ravintoa ja tosi laajaa kirjoa maaperän mikrobeja, mitä me saadaan siitä, että me syödään monipuolisesti erilaisia kasviksia, jotka on suoraan maasta ja erilaisista maaperätyypeistä. Eli jos me saadaan vaan tämmöistä hyvin prosessoitua ruokaa, millä ei ole enää paljonkaan kosketusta sinne maaperään, niin me ei myöskään saada semmoista mikrobistoa, mitä meidän suolisto tarvitsee. Ja sitten ihmiselle on myöskin tyypillistä, että me tarvitaan hyvin paljon unta. Toki on muitakin lajeja, jotka tarvitsevat paljon unta. Koira nukkuu tosi paljon vuorokaudessa. Ja on joitakin muitakin lajeja, mutta sitten on paljon semmoisia eläinlajeja, jotka nukkuu paljon vähemmän kuin ihminen. Eli ihmiselle on tyypillistä runsas uni ja vielä tämmöinen aika yhtenäinen. Toki metsästäjäkeräilijät ilmeisesti nukkuu niin kuin parissa pätkässä, että se ei ollut mikään ihan 8 tunnin pätkä, vaan siellä oli välillä tämmöinen tauko, jossa tehtiin puhdetöitä ja katsottiin, että pedot ei ole tullut luolan suulle. Eli se on myös meille ihan niin kuin ominaista, että me heräillään välillä keskellä yötä tarkistamaan, mikä tilanne. Mutta me tarvitaan aika paljon. Me tarvitaan melkein 1/3 vuorokaudesta unta, jotta me voitaisiin hyvin. Ja se on yksi myöskin semmoinen, mitä tässä modernissa maailmassa läheskään kaikki ihmiset ei saa tai suo itsellensä. Sitten mikä tekee vielä monimutkaisemmaksi tämän, on se, että meillä on tämmöinen kulttuuri, joka hyödyntää tätä meidän lajityypillistä käyttäytymistä, mutta hyödyntää sitä kaupallisiin tarpeisiin. Ja meillä on tosi paljon sellaisia toimintoja ja myös kemikaaleja, jotka aiheuttaa riippuvuuksia. Ja ne perustuu siis siihen, että ne on sellaisia aineita ja toimintoja, jotka tuottaa samoja välittäjäaineita ja hormoneja kuin tämä lajityypillinen käyttäytyminen, joka on meille sisäänrakennettua, mutta tuottaa sitä paljon vähemmällä vaivalla. Jos ajatellaan ihan vaan alkoholia tai huumausaineita tai toisaalta tämmöisiä toiminnallisia riippuvuuksia, kuten niin kuin tietokonepelit tai porno tai ultraprosessoitu ruoka, niin ne on kaikki sellaisia, jotka tuottaa voimakasta mielihyvää pienellä vaivalla. Ja silloin meidän elimistö koukuttuu tämmöisiin, että jos me saadaan se sama mielihyvä, joka meillä normaalisti tulisi siitä, että me kuljeskellaan useita kilometrejä ja löydetään sieltä täältä vähän ruokaa ja jaetaan sitä lauman kanssa, niin me saadaan se sama yhdestä pilleristä tai muutamasta alkoholiannoksesta tai siitä pelaamisesta. Niin silloin meidän tämä palkkiojärjestelmä menee sekaisin, että meidän niin kuin systeemi ei enää viitsi ryhtyä niihin vaivalloisiin toimiin, koska se palkkio on saatavilla helpommin ja silloin me koukututaan. Ja meidän yhteiskuntahan tai maailma on rakentunut niin, että meillä markkinoidaan koko ajan näitä aineita ja tuotteita ja virikkeitä, jotka meidät koukuttaa. Eli mä ajattelen, että se ei ole niinkään semmoinen niin kuin yksilön heikkous, vaan se on meidän kulttuurinen ongelma. Ja se on tosi semmoista kaksinaismoralistista, että meillä toisaalta niin kuin kritisoidaan kaikkia näitä riippuvuuksia, niin päihderiippuvuutta kuin peliriippuvuutta ja someriippuvuutta. Ja sitten samalla meidän maailma on rakentunut niin, että meillä kaikille tarjotaan sitä koko ajan. Eli nämä on niin kuin kollektiivisia ongelmia, nämä ei ole yksilön ongelmia. Sitten on tämmöinen tosi mielenkiintoinen teoria, kun puhutaan supernormaaleista ärsykkeistä, joka on siis vanha teoria sinällään, että se on jo 1950-luvulla tämmöinen taas, tämä oli eläintieteilijä Nicholas Tinbergen, joka lähti näitä tutkimuksia tekemään. Hän löysi sen ensin monilla eläinlajeilla,
tämmöisen ilmiön, tai siis lähes kaikilla eläinlajeilla, että jos esimerkiksi on lintu, jolla on itsellään pienet ja vaalean siniset munat, ja sitten sinne linnun pesään pistetään hiukan isompi ja kirkkaamman vaalean sininen muna, muovimuna, niin tämä lintu koukuttuu siihen kirkkaampaan ja suurempaan muovimunaan ja alkaa hoivata sitä niin pakonomaisesti, että se unohtaa ne omat munansa eikä enää haudo niitä. Ja näin vaarantaa siis suorastaan oman sukunsa jatkumisen. Ja samoin on tämmöisiä niin kuin uhka-ärsykkeitä kaloilla, että jos kalalla on vihollislaji, jolla on punainen maha, ja sitten sinne akvaarioon pistetään semmoisia puupalikoita, joissa on vielä kirkkaamman punainen toi alapinta, niin se kala alkaa niin pakonomaisesti hyökkäillä sitä punaista puupalikkaa vastaan, että se unohtaa puolustautua niiltä luonnollisilta vihollisilta ja vaarantaa henkensä. Eli meillä on tämmöinen haavoittuvuustekijä, että silloin kun me törmätään tämmöisiin ärsykkeisiin, jotka muistuttaa luonnollisia ärsykkeitä, mutta jotka on paljon voimakkaampia, kirkkaampi värisiä, voimakkaamman hajuisia, voimakkaamman makuisia, isompia, niin silloin meidän huomio kiinnittyy siihen ja me unohdetaan se alkuperäinen ärsyke. Ja sitten meidän tämä tämmöinen markkinavetoinen kulttuuri on oppinut hyödyntämään valtavan hyvin tätä haavoittuvaisuutta. Eli tosi monet meidän kulttuurin tämmöiset tuotteet, mitä myydään ihmisille, pelit, porno, energiatiheä ruoka, päihteet, some, ne kaikki perustuu tähän mekanismiin. Eli ne vetoo meidän luonnollisiin tarpeisiin, esimerkiksi sosiaalisen liittymisen tarpeisiin, some tai ravinnon tarpeeseen, roskaruoka tai karkit tai päihteet vetoo siis tähän meidän mielihyväjärjestelmään. Niin nämä ikään kuin muistuttaa sitä samaa mielihyvää, mikä pitäisi tulla siitä laumaelämästä ja kuljeskelusta ja lajityypillisten käyttäytymistarpeiden toteuttamisesta. Mutta nämä supernormaalit ärsykkeet on niin voimakkaita, että meidän huomio suuntautuu pelkästään niihin ja sitten meitä ei enää kiinnosta. Jos me ollaan pornoriippuvaisia, niin meitä ei kiinnosta enää tavallinen seksi. Tai jos me ollaan alkoholiriippuvaisia, niin se alkoholi menee yli kaiken muun mielihyvän. Tai jos me koukutetaan peleihin, niin me saatetaan pelata 13 tuntia vuorokaudessa ilman, että meitä kiinnostaa lähteä enää kodistamme minnekään. Jolloin meidän mielihyväjärjestelmä on jäänyt näiden supernormaaleiden ärsykkeiden vangiksi. Ja tässä on myöskin helppo nähdä se, että tämähän ei ole yksilön ongelma, vaan tämä on markkinavetoisen kulttuurin ongelma. Ja tietysti yksilöllä on tietty vastuu ja yksilö voi vaikuttaa johonkin pisteeseen asti. Mutta mä ajattelen, että se on niinku väärin syyllistää yksilöä asioista, jotka on kulttuurisia. Näihin pitäisi vaikuttaa niinku laajemmin. Ja tämä on musta hyvä kuva, jostakin ihan somesta poimittu kuva, että jos katsotaan tätä koalaa, jolta on koko metsä hakattu ja virikkeet viety, ja sitten osoitetaan sormella, että onko tällä yksittäisellä koalalla nyt mielenterveysongelma. Niin se on aika mielipuolinen tilanne, mutta tämmöisessähän maailmassa me eletään. No sitten, mä siis tosiaan olen kehopsykoterapeutti, eli tämmöiseen psykofyysiseen lähestymistapaan erikoistunut, ja yksi kehopsykoterapian tämmöistä niin kuin oppi-isistä tai taustahahmoista oli jo tuolla 1900-luvun käänteessä tai 1800-luvun lopulla syntynyt 1900-luvun alussa vaikuttanut lääkäri, psykoanalyytikko Wilhelm Reich, tämmöinen itävaltalainen tyyppi, myöhemmin myös vaikutti Amerikassa. Ja hänellä oli siis tämmöinen luonteen käsite, jolla hän tarkoitti sitä, että meillä kaikilla ihmisillä on niin kuin tietynlainen olemisen tapa, mutta hän ei tarkoittanut luonteella, että se olisi jotakin niin kuin geneettistä tai pelkästään temperamenttiin liittyvää, vaan hän näki, että se luonne kehittyy toisaalta niiden temperamenttia ihan hermostollisten piirteiden ja geneettisten piirteiden, mutta myös kokemusten ja sosiaalisten suhteiden yhteisvaikutuksesta. Ja että meidän jokaisen luonne on eräänlainen selviytymismekanismi, joka on kehittynyt sen mukaan, minkälaisessa perheessä ja yhteiskunnassa ja koulumaailmassa ja systeemissä me ollaan eletty varsinkin varhaisvuotemme. Ja se, että miten me ollaan siinä varhaisessa systeemissä selvitty, niin se on luonut meille tietynlaiset toimintatavat ja selviytymismekanismit. Myös voidaan puhua defensseistä, eli selviytymiskeinoista, jotka on toisaalta niin kuin psyykkisiä rakenteita, mutta Wilhelm Reich oli sillä edistyksellinen, että hän oli yksi näistä ensimmäisistä, jotka näki, että psyykkinen on samaan aikaan myös fyysistä. Eli
nämä tapahtuu myös kehollisella tasolla. Eli nämä kaikki meidän toimintatavat ja myös puolustusrakenteet, niin ne on myös kehollisia. Ne ilmenee meidän kehollisessa olemisessa, meidän kehollisissa toimintatavoissa, lihasjännityksissä, hengityksen tavoissa. Eli se meidän historia on ikään kuin kehoon juurtunutta. Ja sitten Reich oli myös sillä lailla hyvin edistyksellinen, että hän näki, että tämä kaikki on myös sosiaalista. Että me ei eletä eikä kehitytä tyhjiössä, vaan jokainen yhteiskunta tuottaa sellaisia luonteen rakenteita, jotka jollain tapaa heijastaa sen hetkisiä yhteiskunnallisia ja poliittisia tarpeita. Ja Reich kirjoitti aikanaan esimerkiksi semmoisen kirjan kuin Fasismin massapsykologia, jossa hän kirjoitti siitä, että miten toinen maailmansota ja Hitlerin valtaannousu mahdollistui. Ja se mahdollistui sillä, että siinä maailman ajassa tuotettiin sellaisia luonteenrakenteita, jotka oli tämmöisiä niin kutsuttuja autoritäärisiä, eli toisaalta ihaltiin vahvaa johtajaa, ja sitten oli paljon ihmisiä, jotka oli tottelevaisia, johtajaa kunnioittavia, jotka ei ajatellut kovin itsenäisesti, jotka mahdollisti sen, että tämmöinen natsi-Saksan tilanne pääsi syntymään. Voidaan tietysti miettiä, kuinka paljon sellaista on syntymässä nyt uudelleen. Mutta sitten meidän nykyajassa on myös toisenlaisia tai uudenlaisia piirteitä. Ja nyt ehkä tässä ajassa on puhuttu siitä, että mitä tämä tämmöinen meidän nykyinen talousjärjestelmä ja kapitalismi tekee meidän luonteen rakenteelle. Ja mä ajattelen, että se kytkeytyy sitten taas tähän jatkuvaan tuottamisen ja kuluttamisen ideologiaan. Ja voisi ajatella, että semmoiselle systeemille, jossa tarkoitus on koko ajan tuottaa lisää kasvua, tuottaa yhä enemmän ja myös kuluttaa yhä enemmän, niin on tarkoituksenmukaista tuottaa ihmisiä, jotka sopeutuu siihen järjestelmään. Silloin voisi ajatella hiukan provosoivasti sanoen, että on tarkoituksenmukaistakin tuottaa ylikuormittuneita ja kiireisiä ihmisiä, jotka ei ehdi eikä jaksa hirveästi haastaa järjestelmää tai kyseenalaistaa niiden rakenteiden mielekkyyttä, vaan jotka ikään kuin vain jatkaa suorittamista. Ja myöskin voidaan, tai monet ajattelijat on myös esittänyt tämmöisen ajatuksen, että silloin kun ihmiset on tunteistaan ja kehostaan vieraantuneita, niin ne on aika otollisia markkinoinnin kohteita. Koska kun me ei olla yhteydessä itseemme tai toisiimme tai luontoon, niin silloin me koetaan tyhjyyttä ja merkityksettömyyttä. Ja sitten me haetaan sitä kuluttamista ja myös näitä supernormaaleja ärsykkeitä ikään kuin hetken helpotuksena siihen meidän tyhjyyteen ja merkityksettömyyteen. Sitten se on hyvin lyhytaikaista. Se nautinto kestää hetken tai tunnin tai korkeintaan pari päivää ja sitten on saatava taas jotain lisää. Eli jatkuva riittämättömyys, johon on haettava jatkuvaa helpotusta. Ja sitten toisaalta voisi ajatella, että jos tutkitaan sitä, mitä ihmiset sit todella oikeasti arvostaa elämänsä loppupuolella silloin, kun kuolema lähestyy, niin ne on yleensä tämmöisiä asioita kuin yhteys toisiin ihmisiin, läheisiin eläimiin, yhdessä vietetty aika, luontoyhteys, se oma kehollinen terveys. Yli 2 metriä tai yli 2 metriä. Se on mikki päällä. Niitä on paljon markkareja. Nyt mäkin muutetuin, nyt mä oon päällä. Eli nämä tällaiset asiat, jotka ei liitykään niinkään tähän kuluttamiseen, eli nämä yhteydet itseen, toisiin, luontoon, ne olisi ilmaisia. Mutta meidän talouskasvu tarvitsee riittämättömyyttä, jotta kuluttaminen voi jatkua. Ja tämä johti ehkä mut sitten, että kun mä rupesin kirjoittaa tätä kirjaa, niin mä lähdin tosiaan näistä ihmisestä, vuorovaikutuksesta ja luonnosta, jotka on niitä asioita, jotka mua kiinnostaa. Mua ei ole ikinä kiinnostanut talous. Se on ollut ehkä raha ja talous on ollut mulle yksi tylsimpiä aiheita. Mutta tätä kirjaa kirjoittaessa niin mä todella paljon kiinnostuin taloustieteestä ja rupesin lukemaan aika paljon taloustieteeseen ja yhteiskuntaan liittyviä kirjoja ja kirjoituksia. Ja rupesin perehtymään tähän jatkuvan kasvun käsitteeseen, koska se on niin keskeinen kaikessa tässä meidän yhteiskunnallisessa järjestelmässä. Eli meidän länsimaiset talousjärjestelmät ja siten yhteiskunnalliset järjestelmät perustuu tähän jatkuvan kasvun tavoitteluun, jonka voi nähdä jo siitä, että jos katsoo mitä tahansa politiikkaa tai uutispuhetta, niin kaikki puolueet Suomessa ihan oikealta vasemmalle, niin kaikki pitää itsestäänselvyytenä tätä talouskasvun välttämättömyyttä. Sitä ei politiikassa tai vallitsevassa politiikassa, sitä ei kerta kaikkiaan kyseenalaisteta, vaan se on ikään kuin semmoinen luonnonlaki, että talouden pitää kasvaa.
No sitten on kyllä aika paljon niin kuin tiedeihmisiä ja ympäristöihmisiä, jotka on kyseenalaistanut tämän talouskasvuajattelun ja sen ongelmallisuuden. Mutta siis tällä talouskasvulla yksinkertaisuudessaan tarkoitetaan bruttokansantuotteen kasvua, joka mitataan siis sillä, että kuinka paljon talous kasvaa tiettynä vuotena tietyssä maassa. Eli se talouskasvu tarkoittaa sitä, kuinka paljon rahalla mitattavia tuotteita tai palveluita siinä maassa kunakin vuonna tuotetaan. Mutta tässä BKT-pohjaisessa mallissa siinä ei mitenkään lasketa palkatonta hoivaa tai vapaaehtoistyötä tai omaishoitajuutta tai planeetan resursseja siihen niin kuin rahalliseen arvoon, vaan pelkästään nämä tämmöiset tuotteet, joille on laitettu hintalappu. Ja jotta se talous voisi kasvaa, niin näitä hintalapullisia tuotteita on tuotettava ja kulutettava koko ajan enemmän, joka tarkoittaa sitä, että me eletään tämmöisessä eräänlaisessa, on tämmöisiä ajattelijoita, jotka on sanonut, eräänlaisessa talouskoneessa, joka pyörii kiihtyvällä tahdilla. Ja tämä kiihtyvä tahti sitten taas on kytköksissä monenlaisiin meidän tänä ajan ongelmiin, kuten siihen, että stressi lisääntyy koko ajan, elämäntapasairaudet lisääntyy koko ajan ja meidän keskittymiskyky hajoaa. Tähän tietysti liittyy myös digitaalinen kehitys. Sitten tämä aiheuttaa tosi paljon tämmöisiä sosiaalisia ja ekologisia ongelmia, kuten eriarvoisuutta, rikkauden kasantumista vaan tietyille luonnonvarojen ylikulutusta ja myös näiden itse talousjärjestelmien epävakautta. Eli kriisien edessä tämmöinen kasvuun perustuva järjestelmä on tosi epävakaa. Ja sen takia monet ajattelijat, myös osa vaihtoehtoisista taloustieteilijöistä, on ruvennut kritisoimaan tätä mallia ja esittämään, että sille pitäisi löytää nyt vaihtoehtoja, koska tämä kasvu on lopulta mahdotonta. Meidän talousjärjestelmä on törmäämässä meidän planeetan rajoihin, jotka on ehdottomat ja lopulliset. Ja tähän on yritetty tarjota tämmöisiä kiertotalous- ja teknologisia ratkaisuja, mutta ne ei yksin riitä. Ne on tärkeitä ja niillä on osansa, mutta ne ei yksin riitä. Vaan jotta meidän maapallo säilyisi elinkelpoisena, niin on aivan välttämätöntä vähentää kokonaiskulutusta ja kokonaistuottavuutta, joka tarkoittaa myöskin siitä talouskasvun ideaalista luopumista. Että voidaan puhua niin kuin kohtuullisuudesta tai vähentämisestä. Ja mä oon itse nyt tähän perehdyttyäni hirveästi mieltynyt tähän ajatukseen, koska myös yksilön tasolla tämän ei tarvitse tarkoittaa mitään kurjuutta, vaan se vähemmän voi olla enemmän. Usein nämä planeettaa suojelevat valinnat on lopulta myös meille terveyden kannalta hyviä ratkaisuja ja myös stressiä ja sitä kiirettä vähentäviä ratkaisuja. Et jos me voidaankin valita elämäntapa, joka on vähän kulutuksellisempi ja vähän suorituksisempi, niin me voidaan myös olla ehkä onnellisempia ja saada enemmän sitä yhteyttä. Joten niin kuin johtopäätöksenä, tämä on suoraan kirjastani lainaus, planetaarisen terveyden näkökulmassa on kyse maailmasuhteesta. Olemme ihmiskuntana sen edessä, että meidän on tarkasteltava maailmasuhdettamme uudelleen. Jos maailmasuhteemme perustuu voiton maksimointiin ja luonnon hyväksikäyttöön, suhtaudumme väistämättä toisiin ihmisiin, muunlajisiin eläimiin ja luontoon siitä lähtökohdasta, miten voimme hyötyä niistä. Kadotamme yhteyden keskinäiseen riippuvuuteen ja elämän arvoon. Menetämme yhteyden lähiluontoomme, omaan kehoomme, tuntemuksiimme, tunteisiimme ja tarpeisiimme. Menetämme empatiakyvyn. Kun kosketus omaan haavoittuvuuteen, tarpeisiin ja tunteisiin on poikki, katkeaa myös myötätunto muuta elollista kohtaan. Jäljelle jää ahneus, yksinäisyys ja merkityksettömyys, jotka ajattelen, että ne on meidän tämän ajan kansansairauksia. Jolloin se yhteys lähtee monesta suunnasta. Yhteyden löytäminen siihen omaan kehoon ja kunnioitus oman kehon tarpeita kohtaan voi olla se ensimmäinen tosi tärkeä askel, ja sitten se laajenee kohti kaikkea elollista, kohti sellaista myötätuntoa ja huolenpitoa, joka kohdistuu sekä kanssa ihmisiin että muunlajisiin eläimiin ja koko luonnon järjestelmiin. Joten mun ajatus, taas suora lainaus kirjasta, toivo syntyy siitä, että suostumme katsomaan aikamme haasteita, uskallamme kääntää suuntaa ja tehdä aktiivisia tekoja. Toivo ei ole passiivista odottamista ja toiveajattelua. Se syntyy yhteyksistä, osallisuudesta ja yhteisestä toiminnasta paremman tulevaisuuden eteen, jolla tarkoitan sitä, että meillä on monenlaisia mahdollisuuksia vielä. Siis mä ajattelen, että me ei olla vielä niin kuin tuhon edessä, vaan meillä on paljonkin vielä mahdollisuuksia vaikuttaa, vaikka
me eletään myös niin kuin jo valtavan kriisin aikaa. Ja se mahdollisuus on siinä, että miten me aletaan nimenomaan luoda näitä yhteyksiä ja miten me ruvetaan yhdessä toimimaan niin, että me suunnataan meidän resurssit siihen, miten me suojellaan elämää sen sijaan, että me jatketaan sen tuhoamista. Ja mä ajattelen, että siinä on niin kuin monen tason mielekkyyttä. Siinä on se toivo siitä, että ehkä tämä maapallo ja jopa parhaimmassa tapauksessa ihmislajikin voi selvitä. Ja jos näin on, että esimerkiksi ihmislaji ei selviä, maapallohan selviää tavalla tai toisella, se on lohdullista. Mutta jos ihmislaji ei selviä, vaan tuhoaa oman olemassaolonsa edellytykset, niin mä ajattelen, että jotenkin toiveikasta on silti, että loppuun asti tehdään se, mitä voidaan. Ja yhdessä mennään jotenkin kohti sitä elämän ylläpitämistä sen sijaan, että mä ajattelen, että siinä ei ole ainakaan mitään järkeä, että nyt vaan niin kuin heitetään hanskat tiskiin ja sanotaan, että paskana on kaikki, antaa mennä loputkin. Tai ryhdytään nyt sitten, että no kun vielä voin, niin elellen täällä piittaamatta täysin toisista. Se on jotenkin meille niin lajin vastaista, että se ei voi tarjota myöskään meille itsellemme mielekästä elämää. Joten niin kuin mun järjellä mielekkyys voi syntyä vaan sen kautta, että me yhdessä yritetään lähteä suojelemaan sitä elämää, minkä osana me ollaan. Tässä olisi oikeastaan tämä luento-osuus. Mä oikeastaan tässä kohtaa haluaisin heittää pallon Tiialle ja sitten teille kaikille, että meille jäisi aikaa myös keskustelulle. Kiitos paljon Laura tästä ihanasta luennosta ja voisin nyt tässä kohti laittaa tämän nauhoituksen pois ja sitten päästään keskustelemaan. Kiitos. Kiitos. Pistäkö mä diatkin tässä Laita pois? tänne, joo.